Teemu. Lähden vähän puskeen nyt. Se onks just sitä termaitpia kuin spot. Twitch ping. Tota, mua ammutaan sieltä Levi. Kiitos. Se on pitkällä. Se on tossa B-nikin. Okei, no en mä sitä. Mua ammutaan seinän läpi. Ampuu B-nikkunat mua. Siin toi portaikko on sen reikin ja se on yks. Friendly victorious. Hostile no, eliminated. Down on ton glasinkin. Wow. What? Se meni sen vitun sieldillä. Niin. Siit lens vielä verrata siit seikasta. Niinku mitä vittu vaan. Vittu hacks. Tää peli on rikki. What a fucking negro. This game is very good, yes? Yes. No siis joo. Not pro-